Mutta annetaan tyttöjen rauhassa riisua pikkuhiljaa sukeltajalta varustetta pois ja samaan aikaan valmistaudutaan toiseen sukeltamiseen, eli sieltä tulee Antti Vikman paikalle ja Arimo pikkasen auttaa, eli sieltä tulee meille käyttöön puukypärä. Kypärä, se on malli Ekholm, niin kuin me sitä kutsutaan. Ekholmin veljekset Ruotsissa 1944 viettivät kesiä Tiisnaren järvellä, joka on hyvin kirkasvetinen. He oli lukenut William Beben kirjan, jossa William Bebe sukelsi avoimella kypärällä Haitissa ja inventoi siellä koralliriuttoja. Käveli pitkin pohjaa ja ilma pumpattiin tavallisella auton pumpulla sinne pohjaan. Ja tämä alkuperäiskappale on, Tukholmassa on semmoinen kuin Dyk Tank Hus, niin se on siellä. Ja me sieltä se nähtiin ja haettiin lehdestä alkuperäiset piirustukset. Ja toi Harri tämän ensimmäisen number onein teki. Ja me kohdattiin samat ongelmat kuin Ekholmin veljeksetkin. Eli he ei tahtoneet löytää riittävästi painoja saadakseen ton puukypärän pinnan alle. Ja meillä oli sama ongelma. Me ladottiin 24 kiloa lyijyä tuohon kypärän päälle, että me saatiin se veden alle. Ja nyt siinä on niin, että siinä on valettuna 12 kiloa rinnalla ja 12 kiloa tuolla selkäpuolella on painoa. Ja nyt se saadaan pinnan alle myöskin niin, että Antilla on 12 kiloa lyijyä vielä myötäisillään. Että hän pysyy siellä pohjassa ja pystyy sukeltamaan. Ja nyt meillä on tää reipas nuori lady, joka antaa ilmaa Antille. Ja meidän ensimmäinen sukellus tällä oli mielenkiintoinen. Katsottiin jälkeenpäin, siitä tehtyä video, kun me Impivaarassa sen kanssa sukellettiin, niin yksi tarkkasilmäinen huomasi, että hetkinen, sieltähän ei tule kypärän alta yhtään ilmaa pois. Joka tarkoitti sitä, että siinä lätkytettiin sitä samaa ilmaa tuolla pumpulla edes takaisin, eli siitä pumpusta puuttuisi takaiskuventtiili. Ja nyt kun siinä on asianmukainen pumppu, niin näette, kun sinne mennään ja Antti menee alas, niin ilma tulee kypärän reunojen alta koko ajan ylös. Eli siitä poistuu samanaikaisesti hiilidioksidi, jolloin siellä voidaan olla pitkiäkin aikoja. Ekholmin veljekset varoitti, että 15 metriä olisi semmoinen raja, että ei syvemmälle. Mutta he sanoisivat, että korvat ei kestä. Ja me ollaan oltu 7 metrissä. Ja nyt kun me lähdetään tämän kanssa Norjaan ensi viikolla, niin me toivotaan, että josko me päästäisiin menemään sitten sinne 15 metriin ja katsottaisiin, miten se toimii. Nyt voisi sanoa, nyt rupeaa jo pikkasen poski punottamaan. Pumppaa vaan. Ja sieltä tulee pikkuhiljaa aina kupla ponnahtaa molemmilta puolilta tuolta kypärän reunojen alta pois. Niin se kertoo siitä, että ilmaa tulee, raitista ilmaa tulee kypärään koko ajan ja sillä voidaan näin sukeltaa. Antti antaa mennä polvilleen pohjaan ja kun hän nousee sieltä ylös, niin pumppaa ja huomaa, miten pumppu keventyy, kun sinne yhtäkkiä menee helpommin ilmaa. Ja tällä tavoin, tämä nyt ei vedä huuruun yhtään, mutta et jos tuo ikkuna menee huuruun, niin se on aika helppo, että sen kun ottaa vaan vettä suuhunsa tuot kypärän sisältä ja pruiskauttaa sen tuonne ruutuun, niin taas on kirkas maisema. Ja mä olen Aurajoessen kanssa sukeltanut muutaman kerran, niin kun joutui tämän tekemään, niin kyllä mä hiukan miettisin, että mitähän vatsa sanoo seuraavana aamuna, kun ottaa tuota Aurajoen vettä suuhunsa ja sen kanssa huuttelee, mutta ei puhunut mitään. Ja sieltä lähtee hiljaa nousemaan ylös. Tämä on tosiaan ihan alkuperäisen mallin mukaan tehty. Tossakin on toi puukypärä, joka on havupuusta tehty. Niin siinä tosiaan niin, mittoja on pikkasen muutettu. Eli otettu vähän nenälle enemmän tilaa. Mutta tosiaan Ekholmin veljeksillä siellä Tiisnarenjärvellä heillä ei ollut lyijyä. Niin he purki tämmöisen puiston penkin ja ottivat siitä ne valurautaset päät ja pistivät kypärän kahden puolen kiinni
niin sitten heillä oli riittävästi painoa, jotta he sai sen kypärän pinnan alle. Näin tulee sieltä pois. Ja tosiaan me mielenkiinnolla odotamme tota Norjan reisua, että me nähdään, että miltä se tuntuu, kun mennään 10 metriä syvemmälle tämän puukypärän kanssa. Ja seuraavana meillä on tuolla jo valmistautumassa aivan erilaisella sukelluslaitteella, eli tämän päivän sukelluslaitteella Karvasen Ville. Ja hänellä sukelluslaitteena on Ribreather, eli suljetun kierron laite, jonka toiminta perustuu siihen, että meillä on uloshengitys ilmassa 16% happea jäljellä, jolla tavallinen sukeltaja hengittäessään heittää sen aina menemään. Yksi hengitys ja ilma häviää. Ribreather-laitteessa otetaankin tämä uloshengityskaasu talteen, se kierrätetään kalkkirasian kautta, jossa hiilidioksidi absorboituu siihen kalkkiin ja loppuhappi pannaan takaisin kiertoon. Tämä on tämmöinen yksinkertainen malli, jolloin sukeltaja tulee toimeen aika pienellä tämmöisellä happipullolla, jossa vaan syötetään pikkuhiljaa lisää happea sinne kiertoon.